No niin, ja sitten lähdetään levyarvostelun pariin taas jälleen kerran. Ja kyseessä on kanadalainen, onko tämä power metalliyhtye, Axe Heart. Levyn nimi on Sword of the Gods. Tietääkseni toinen heidän koko pitkän levynsä. Ja levy itse asiassa Axe Heart Calgarysta, Albertasta, Kanadasta. Tosiaan tullut, ja ensimmäinen levy tuli 2022. Se oli Drowned of the Seas of the Time. Tyyli on heavy metalli ja hard rock, ja sitten teemat on vähän mitä on. No, joka tapauksessa niin kun bändissä vaikuttaa tämmöinen kuin G.D. Walker, Odd Instrumental Songwriting in Projector, kaikki ilmeisesti nämä jutut. No, levy Sword of the Gods on hyvinkin tyypillistä heavy metallia, ja biisiä on jopa tämän verran kuin 13. Sword of the Gods itsessään ensimmäinen biisi 521 on oikein tyypillistä. Siinä on nyt heavy metallityyliä, vähän niin kuin Maideni ja Judas Priest. Sama juttu vähän niin kuin Kill of the King on helvetin hyvä. Semmoisella kunnon semmoisella meiningillä. Sitten lähdetään One Last Breath, Dragon Slayer, helvetin hyvä biisi. Black Swordsman. Puhutaan nyt tämmöisestä sankarihevillisestä miekan heilutusjutusta. Sitten The Circle, The Inside, Ragnarok, helvetin hyvä biisi. Sitten tämä Gates of the Völkvanger. Teema on vähän tommonen niin kuin norjalaista mytologia viikinkin juttuja välillä. Siis ja sotilaat, miekat, kunnia, voima, tyypillisiä heavy metal kliseitä. Warrior, Ban, The Saturn and Hornet God. Ja siis biisit on ihan helvetin hyvät. Ja kyllä niin kuin kanadalaiset osaa. Sitten Will You Be My Queen. Sairaan hyvä biisi sekin. Sitten viimeinen biisi Winter Moon. Axe Heart teki mulle sen vaikutuksen, että tää on tyypillistä kliseellistä heavy metallia. Tässä ei matkita mitään. Tämä on nyt sitä, mitä yleensäkin on aika helvetisti niin kuin markkinoilla. Ja kaiken kaikkiaan, jos tästä nyt sanoisi sen, niin ehkä tämä on liian pitkä levy. Sanotaanko näin, että 57, 33, 13 biisiä. Yksi biisi ehkä vähemmän, niin tämä olisi vielä parempi. Mutta kun tämä kuitenkin mulle siis upposi kuitenkin jollain tavalla, niin Axe Heart, Sword of the Gods. Ja siis näin suomeksi sanottuna, niin tähdit, kun annetaan, niin kyllä minä annan tälle 3 tähteä 5. Eli ei huono, mutta ei mikään loistavakaan. Ehkä siis laulajasta ja musiikista sanotaan nyt sen verran, että riffit, soitanta, laulu, 2 laulajaa itse asiassa. Mieslaulaja ensinnäkin, mutta naislaulaja myös. Niin kaikki oleelliset heavy metallin osa-alueet on kunnossa. Siitä nyt ei käy kiistäminen. Ja jostain kumman syystä nuo kanukit, niin ne osaa tämän lajin myös aika hyvin. Ja pidin kyllä, ja niin kuin kokonaisuudessaan voin sanoa, että tosi hyvällä meiningillä oli. Ja kaiken kaikkiaan niin se 3/5 niin on siitä, että koska levy on liian pitkä ja biisit on hyvin tyypillisiä, mikään ei oikein jäänyt mieleen. No oikeastaan Dragon Slayer jäi mieleen ja Warrior niin kuin silleen, että ne on. Mutta sanotaanko näin, että ei niin kuin silleen pitkässä ajatusmaailmassa niin ei oikeastaan niin kuin jäänyt mitään. Mutta ihan ok levy, että jos pidätte tämmöisestä heavy metallissa, missä on miekat heiluu ja kunnia, sota ja Odinia kunnioitetaan, niin tämä on ihan ok. Biisit on lyrillisesti sitä luokkaa, mitä tämän tyylinen heavy metalli on. Eli hyvin vaikea silleen ruveta sanomaan jokaista biisistä, että mikä on missäkin, mutta niin kuin kokonaisuudessaan ihan ok levy. Ja sitten niin kuin jokainen, joka tämmöistä musiikkia tykkää kuunnella, niin itse sitten tietää ja valikoi siitä, että onko tämä sitten teikäläisen levy vai ei. Mutta joo. Niin kuin sanoin, niin
very good record album, Axe Heart, Sword of the Gods. Very simple. Trees of the Stars. Yes, thank you. Eli kiitos ja katsoitte ja tilatkaa minun kanava. Se on moro.